No niin, ja tässä on Serberi Janne, morjesta. Tämän videon aiheena on kolmion mediaanit, eli keskianat, painopiste ja mediaanilause. Ja piirrellään ensin tähän kolmio ja leikellään se irti paperista. Ja koetaan tasapainotella kolmioa sormen päällä. Ja tehdään ensin sillä tavalla, että mitataan sivun keskikohta jokaiselle sivulle. Ja piirretään siihen sitten niin sanotut mediaanit, eli keskijanat. Eli kolmion kärjestä vastakkaisen sivun keskipisteeseen. Ja nyt voidaan sitten tasapainotella tämä kolmio tuosta mediaanin leikkauspisteestä. Näin, ja voidaan pyöritellä aika villin vimmatusti sitä ympäristä tässä noin. Eli mediaani kulkee kärjestä vastakkaisen sivun keskipisteeseen. Ja mediaanin leikkauspiste on sama kuin kolmion painopiste, eli siitä voisi tukea se kolmio. Ja vielä kolmantena asiana, että painopiste jakaa kunkin mediaanin suhteessa kahden suhde yhteen, eli kärjen puolella oleva osa on kaksi osaa pitkä, ja sitten siellä sivun puolella, vastakkaisen sivun puolella oleva osa on yhden osan mittainen. Tässä sitten vielä yksi esimerkki aiheesta. Eli ratkaise X, kun annettu kolmio on tasakylkinen ja piirityt janat on kolmion mediaaneja. No ensinnäkin, koska mediaanien leikkauspiste jakaa nuo kunkin mediaanin suhteessa kahden suhde yhteen kärjestä lukien, niin tuolla meillä toi vihreällä merkitty kolmonen, niin siitä voidaan päätellä, että toi y:n on pakko olla kaksi kertaa sen mittainen, eli 6. Edelleen, koska kolmio on tasakylkinen, eli siellä on a-mittaiset sivut ja kanta on 8, niin tasakylkissä kolmiossa korkeusjana, niin kuin tuossa on, tuo mediaani on samalla korkeusjana, niin se jakautuu kahteen yhtä pitkään osaan, eli nelosen mittaisiin osiin z. Ja nyt voidaan x ratkaista Pythagoran lauseen avulla, eli x toiseen plus z toiseen, eli kateettien neliö, on yhtä suuri kuin hypotenuusan neliö. Eli x toiseen plus 4 toiseen on 6 toiseen, ja siitä kun siirretään tuo 4 potenssiin 2 toiselle puolelle yhtälöä, niin saadaan sitten lopulta ratkaisu, että x toiseen on 36 minus 16, eli x on neliuri 20, eli 2 neliuri 5. Ja tuo miinusmerkkinen ratkaisu voi jättää huomiotta, koska sivun pituus ei voi olla negatiivinen. Siinä se esimerkki.